Eli näin sä teet kasatun kiinteän silmukan. Mä oon tehnyt tähän nyt muutaman ketjusilmukan, niin lähdetään tekemään tähän sitä heti alkuun. Eli nyt lähdetään tekemään sitä tuohon toiseen silmukkaan, ei tähän ensimmäiseen, vaan toiseen. Eli mennään sieltä läpi, otetaan lanka mukaan. Näin, meillä on 2 lenkkiä. Sitten mennään, otetaan langan kierto, mennään molemmissa läpi. Eli aivan kun tehtäisiin kiinteä silmukka. Sitten mennään tästä etulenkistä. Napataan sieltä lanka. Eli mennään täältä. Lanka mukaan. Ja sitten molemmista läpi. Ja tältä näyttää. Eli tässä on se kasattu kiinteä silmukka. Periaatteessa siinä on vain 2 kiinteätä silmukkaa päällekkäin. Saadaan siitä tosi siisti ja suora aloitus. Sitten mä näytän, miltä se näyttää, kun se tehdään tuohon pylväsrivin päälle. Eli käännytään tosta noin. Ja sitten vaan tehdään tonne ihan normaalisti, kun tehtäisiin tähän kiinteätä silmukkaa. Ja tuolta. Sitten taas mennään tästä etulenkistä. Ja läpi. Ja molemmista läpi. Ja tolta näyttää sitten suora rivi. Ja sitten kun katsotaan, että mihin se pylväs sitten asetetaan täällä siihen kasattuun ketjusilmukkaan, niin tätä kun vähän tässä kääntää, niin näkee, että siellä ne silmukat menee. Lähdetään tekemään pylvästä, eli se menee tästä näiden 2 alta, 2 ylimmän alta. Siihen tehdään se pylväs, niin sillä saa tosi siistit rivit ja aloitukset, kun käyttää näitä pylväitä.